Mun nimi on Elina Antila ja mä oon 1.9. alkaen YTM:n uusi toimitusjohtaja ja oon tästä nimityksestä todella innoissani ja kiitän hallitusta ja totta kai Ari Nummista tästä luottamuksesta. No, mulla on tämmönen aika monipuolinen liikkeenjohdon kehittämisen ja liikkeenjohdon tausta ihan sieltä uran alkuajoilta liikkeenjohdon konsultoinnista ja sitten tämmöisiin suomalaisiin teollisuusyhtiöihin sekä yksityisomisteisiin että pörssiyhtiöihin. Ja niissä mä oon toiminut liiketoiminnan kehitysrooleissa ja sitten ihan liiketoimintavetovastuussa. Ja oon ollut myös HR-johtajan roolissa, että kaikenlaista on tässä tullut tehtyä ja tämmöisessä tehtävässä niin tuntuu, että kaikki se aikaisempi osaaminen kyllä hienosti niin kuin yhdistyy ja koko osaamispaletti on täällä kyllä käytössä joka päivä. No, mä tulin YTM:lle ensiksi vuosi sitten kesäkuussa tekemään vähän niin kuin semmoisen projektiluonteisen homman ensin Arille. Sitten siitä projektista tuli tämmöinen osa-aikainen interim-tehtävä, jossa mä autoin YTM:ssä tämän toimintamallin jalkauttamisessa. Ja sitten tuli kaikenlaisia muitakin projekteja siihen, jolloin siitä interim-tehtävästä tuli päätoiminen tämmöinen COO-tehtävä, jossa mä nyt oon toiminut ja kehittänyt ja johtanut myyntiä ja jalkauttanut niitä strategisia hankkeita ja tehnyt kaikenlaisia muitakin mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten kun tämä Arin uusi tehtävä julkaistiin ja aloitettiin toimitusjohtajaprosessi, niin sitten tuossa joskus maaliskuun tienoilla niin kysyttiin, että olisitko sinä kiinnostunut. Ja sitten tämä organisaatio oli voittanut mut puolelleen kyllä, että mä viihdyin täällä superhyvin ja tämä liiketoiminta on musta mielenkiintoista ja tämän kasvustrategian eteenpäin vieminen myös, niin sanoin, että kyllä olen kiinnostunut ja näin se sitten päättyi onnellisesti. Ja kyllä mulle kaikkein tärkeintä on aina ne ihmiset ja se organisaatiokulttuuri ja sitten mä oon löytänyt näissä kaikissa liiketoiminnoissa, missä mä urani aikana on ollut töissä, niin mä oon löytänyt siitä itse liiketoiminnasta todella paljon kiinnostavia asioita. Mutta kyllä mun sydämen voittaa sitten aina se, ja siitä tulee se työn flow mulle ja se merkitys, että minkälaisten ihmisten kanssa mä saan tehdä töitä ja viedä niitä asioita eteenpäin ja saavuttaa tuloksia. Niin se oli kyllä se, että täällä YTM:llä on ihan mahtavaa porukkaa ja mut otettiin tosi lämpimästi vastaan ja se, mikä mulle on tärkeää, mikä YTM:llä toteutuu, on, että tämä on semmoinen eteenpäin menevä, kehittyvä organisaatio. No, tämähän on yksi tämmöisen rekrytointiprosessin ehkä niin kuin ainutlaatuisimmista asioista, että aika harvoin ollaan sellaisessa tilanteessa, että tuleva hallituksen puheenjohtaja ja tuleva toimitusjohtaja voivat niin sanotusti valita toisensa sen perusteella, että se on tehty yhdessä jo töitä. Ja tiedetään kyllä, että miten niin kuin ollaan ja mitkä asiat on erottaa ja mitkä yhdistää ja näin. Ja mun mielestä me ollaan Arin kanssa aika niin kuin toisiamme täydentäviä niin kuin tyyppejä. Ja meidän yhteistyö on kyllä sujunut tosi hienosti ja mä uskon, että näin on niin kuin jatkossakin. Että siitä mä oon kyllä niin kuin tosi kiitollinen, että YTM:ssä Ari on tehnyt ihan hirveän hienoa työtä ja sitä niin kuin perintöä aion kyllä jatkaa ja jatkamme yhdessä nyt sitten näissä uusissa rooleissa. Odotan innolla kesälomien jälkeen, kun syksyllä aloitan tässä uudessa tehtävässä ja tarkoitukseni on sitten lähteä tapaamaan asiakkaita ja toimittajia laajemmin. Jonkin verran olen sitä jo tehnyt tietysti, mutta en niin paljon kuin olen ollut tämmöisessä erilaisessa tehtävässä nyt vielä. Ja mun mielestä niin kuin YTM pitää joka päivä luoda lisäarvo erityisesti asiakkaalle, mutta myös sille toimittajalle, että se on niin kuin se, mihin me pyritään jatkossakin. No, vaan sellaiset kesäterveiset, että nauttikaa kaikki kesästä. Toivottavasti meillä on hienot säät, sitähän me suomalaiset aina odotetaan. Ja sitten syksyllä yhdessä tosi toimii ja yhdessä viedään tätä yhtiötä eteenpäin teidän kaikkien kanssa.